الدعاء لهوبا والسلام عليكم. Message of a greeting to the Congress of the Communist Party of Finland. Dear comrades, we convey the warmest greetings of the Iraqi Communist Party to the Congress of your fraternal party. Your Congress is taking place in a world climate that is still suffering the consequences of the deep crisis of globalized capitalism and the vicious onslaught by the ruling classes, posing enormous challenges to the working class and people in Finland and all over the world. Hyvät toverit, haluamme lausua lämpimimmät tervehdykset veljellemme Suomen kommunistiselle puolueelle ja sen puoluekokoukselle. Kokouksenne sijoittuu tilanteeseen, jossa maailman rauhaa uhkaa globaalin kapitalismin kriisi. Hallitseva eliitti asettaa yhä voimakkaita haasteita työväestölle niin Suomessa kuin muuallakin. Samalla imperialististen maiden pyrkimykset ovat yhä aggressiivisempia, sytyttäen konflikteja ja sotia monilla alueilla, myös Lähi-idässä. Tilanne on aiheuttanut äärioikeiston voimistumista ja terrorismia, jotka vaarantavat vakavasti maailman rauhaa. Olemme vakuuttuneita, että kokouksenne vahvistaa puoluetta ja vaikutusvaltaa taistelussanne suomalaisten, työväestön, naisten oikeuksien, rauhan, ihmisoikeuksien sekä muiden perusoikeuksien puolesta. Edistykselliset voimat Suomessa sekä muualla taistelevat fasismia, rasismia, uusliberalismia, kapitalistista riistoa ja imperialismia vastaan ja edistävät sosialistisia ideoita ja päämääriä. On vahvistettava solidaarisuutta imperialistista sodan lietsontaa vastaan ja tuettava aidosti kamppailua maailman rauhan, vapauden, demokratian ja sosiaalisen kehityksen puolesta. Haluamme myös ilmaista arvostuksemme solidaarisuudesta, jota olette osoittaneet Irakin kommunisteille ja demokraateille. Iraqi communist and democratic forces are active participants in the ongoing mass protest movement that has been continuing every Friday for the past 10 months against corruption and sectarian politics, as well as contributing to the national effort to fight and defeat the terrorist organization Daesh and other terrorists, fighting to maintain national unity, defending human rights and democracy, and continuing the struggle to build a democratic civil state and social justice in a free, unified, federal, democratic Iraq. Irakin kommunistit ja demokraattiset voimat osallistuvat aktiivisesti jatkuviin korruption ja sektarianismin vastaisiin mielenosoituksiin, joita on järjestetty joka perjantai viimeisen 10 kuukauden ajan. Olemme myös osallistuneet kansalliseen kamppailuun terroristijärjestöjä, kuten ISISiä vastaan, pyrkien säilyttämään kansallisen yhtenäisyyden ja puolustaaksemme ihmisoikeuksia ja demokratiaa ja rakentaaksemme oikeudenmukaista kansalaisyhteiskuntaa federaalisessa ja demokraattisessa Irakissa. Puolueemme on pitänyt Irakin hallitsevia ryhmiä vastuullisina maan vakavasta tilanteesta. Ne ovat kieltäytyneet vastaamasta oikeutettuihin vaatimuksiin, joita rauhanomaisissa ja poliittista reformia peräänkuuluttavissa mielenosoituksissa on esitetty. Vaatimukset koskevat poliittista reformia sekä uskontokunta- ja etnisyysperustaisen poliittisen vallanjaon lakkauttamista, korruption vastaista taistelua ja siihen syyllistyneiden tuomitsemista ja vähäosaisempien kansalaisten taloudelliseen kriisiin puuttumista. Huhtikuun 30.2016 mielenosoittajajoukko ryntäsi maan parlamenttiin Bagdadin hallintoalueella niin sanotulla vihreällä vyöhykkeellä. Kansan jännitteiden kasvaessa terrori-iskujen sarja kohdistui Bagdadin kansankortteleihin ja aiheutti tuhansien viattomien siviilien kuoleman. Toukokuun 20. kansalaiset osoittivat rauhanomaisesti mieltään vihreällä vyöhykkeellä, mutta Irakin viranomaiset vastasivat kumiluodeilla ja kyynelkaasulla, tappaen kymmeniä ja samalla tusinoittain ihmisiä loukkaantui. Puolueemme on tuominnut kohtuuttoman voimankäytön ja vaatinut syyllisiä tilille. Puolue on myös pyytänyt mielenosoittajia jatkamaan rauhanomaisia mielenilmauksiaan.
Demokraattiset voimat uskovat, että ihmisten vaatimukset ovat oikeutettuja ja ne voidaan saavuttaa tuottamalla lisää laajaa painetta hallintoa kohtaan. Tässä vaikeassa kamppailussa pyydämme kansainvälistä tukea ja solidaarisuutta Irakin demokraattisille voimille. Hyvät toverit, toivomme, että entisestään voimistamme lämpimiä suhteitamme puolueidemme välillä yhteisessä kamppailussamme vapauden, rauhan, demokratian, sosiaalisen kehityksen ja sosialismin puolesta. Parhaan terveisini SKP-puoluekokouksen menestystä toivoen Irakin kommunistisen puolueen keskuskomitea. Dear comrades, we look forward to strengthening and developing to warm internationalist ties between our party and the Communist Party of Finland. In the joint struggle to freedom, peace, democracy, social progress and socialism. With our best wishes for a successful SKP Party Congress, Central Committee, Iraqi Communist Party, Haifa Al-Amin. Thank you.